Ei hätää, Joe. Kiskon vain avaimen ylös. Miten me muka nyt karataan täältä? Kuka tuo mies on, herra johtaja? Herra Valabi on nyrkkeilyagentti. Ajattelin, että liikunta voisi tehdä hyvää vangeillemme. Hyvät rikolliset, lupaan maksaa täyden dollarin sille, joka tyrmää mestarini Kid Kenguruun. Käyhän se. Kutsu vain mestariksi. Minä puolestani lyhennän voittajan tuomiota vuodella. Ei huolta. Kid ei ole hävinnyt otteluakaan. Kid on Australian kenguru. No onpas taistelu kukolla kokoa. On tainnut popsia lannoitetta. Joha pomppas. Se loikkii kuin hirvi. Pitää vain istua pelkääjän paikalle. Jos me kesytetään se, voisin hyvätä muurin yli ja avata portin ulkopuolelta. Ja me oltaisiin vapaat. Mitä nuo jättipuput sit syö? Tadaa! On eläinrääkkäystä pakottaa parka nyrkkeilemään. Erinomaista jalkatyötä. Seuraava. Hiljaa, hyvä tulee. Jää tienesti pieniksi, jos säikytät kaikki heti. Mitä minä teen kanssasi? Pupu, hei. Jos autat minut tuon muurin yli, saat palkaksi jättiporkkanan. Pupu suostui. Sit mentiin. Kengurunaarailla on hyvin vahva äidinvaisto. Ne eivät anna koskea pussiinsa, jossa kasvaa poikanen. Kiva, että varoitit, mutta siitä sainkin uuden ajatuksen. Au! Suunnitelma on siis tämä. Se, joka vielä tirskun saa tästä. Eli Kid luulee minua poikasekseen, nostaa minut pussiin ja vie minut ulos. No onpas siinä ruma ankan poikanen. Ja tosi kömpelökin vielä. Niin herkkää. Kuka se oli? Se on kyllä kumma, miten joidenkin veljesten on aina pakko tapella keskenään. Nyt pussi on tyhjä. Pomppis! Hoidelkaa te kakara, minä poika pompin äidin kyytiin. Minne hän? Kunhan saan sinut kiinni, saat kunnon... Taistelukukko adoptoi ruman ankan poikasen. Taistelijallakin voi siis olla suuri sydän. Pysy paikallaan. Oi, kuka se siinä? Onko se Kidin poika? Olettepas te kilttejä, kun hoidatte sitä. Raukka kun ei vielä osaa huolehtia itsestään. Minä annan kohta Ylen. Katsaan, mitä minä poikainen löysin. Sääli, että se sattui lentämään tuon korkean muurin yli. Kuka noutaa tämän kepin? Kuka? No sinä! Nouda se! Kid, on aika jatkaa matkaa. Viimeinkin. Pompin ulos, haen avaimen ja avaan portin teille. Hei, minä jään tässä!
kengurua. Ai! Se ei tainnut ymmärtää murretta. Joe! No saitko sinä sen avaimen? Tässä, ota ne talteen. No, pomppikaa kyytiin. Kengurut eivät millään tahtoisi lähteä. Niillä on pahat mielessä. Sinä se olit se vekkuli, joka varasti avaimeni. Ehdikin jo miettiä, kuka typerys varastaisi pesulan avaimen. Ihan epistä! Tahdon takaisin pussiin! Älä jätä! Älä jätä! Älä!